Hola, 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 kohton kesä, lohta vedellään. Hola, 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 kohton kesä, lohta vedellään. Kommentoi alle mikä biisi. Mutta teitä varmasti kiinnostaa tää videon aihe, elikkä pistetäänkö pientä arvontaa käyntiin. Katsotaan mitä tätä löytyy. No niin, ja tähän väliin tämmöstä pätkiä. Tämmönen pikkunen pätkä ja kyseessä on nimittäin 5K-spessuarvonta, joten katsotaan tää. Päivä pitenee, kello on varmaan, onko se 6 jo ja vielä näkyy ihan hyvin pihalla, ei mitään probleemaa ja. Nyt siellä moni on avovesikautta oottelee, niin kuin meikäläinenkin, niin kävin tuossa vähän hypistelemässä noita vehkeitä, mitä siellä on, ja vielä on paljon uutuksia tulossa tulevalle kaudelle, niin otetaan tähän pilkkihomma väliin nyt tämmönen pikkunen breikki ja arvonta, ja laitetaan vähän, ruvetaan jo vähän fiilistelemään tuota tulevaa avovesikautta, kun ei ole meikäläiselläkään nämä pilkkihommat oikein purkkiin määnen, niin. Elikkä 5000 tilaajaa täynnä YouTubessa. Erittäin iso kiitos kaikille, ketkä on käynyt tilaamassa kanavaa, kahtonut videota, kommentoinut ihan samaa. Elikkä, laitetaanko me arvontaa pojat käynti? Siitä lähtis veto kelaa. On purhuvaappu, Eetvartti uistinta. Salavaappuja, yksikoukkusia, lohivaappuja. Tuossa on Eetvartin sikarimalli, aivan huippu. Purhun pienempi lohimalli, en muista tuon nimeä, oliko joku kala, mikähän se oli, Iisa. Sitten siitä lähtee aikaa, paitsi raksivappu lähtee siitä. Voin sanoa, että ei oo monella nimittäin pojat tuommoista. Ja siinä on kulkea aika hyviä värejä, on muikkuu, kuoretta, ärsyväriä, on kaikkea. Tämmönen setti. Ja vielä vetokela lähtee siihen päälle. 2, 4, 6, 8 vaappuu kelaa. Se on helposti toista sattaa tuo. Helposti toista sattaa on tuo arvo. Arvo. Ja mitä tässä nyt kahotaan, niin nää on käsitynä tehty kaikki. Kaikki tekeleet tässä ja näinikkäästi. Ja kotimaista tuotosta, mikä hienoita, paitsi Okulon kelaa ei suota olla, mutta vieheet, kotimaista käsityötä, ykkösluokan vieheitä. Ja arvontaan pääset osallistumaan tilaamalla meikäläisen kanavan ja kommentoit tuohon alle, mikä saa sinut lähtemään kalaan. 2 pinta juttua, tee se, vinkkaa kavereille myös. Ei mitään, jollekin huikea setti lähdy sitä avovesikaudelle. Ja ei tässä enää suota olla, kun kuukausi pari, niin päästään vetohommiin ihan täyttä pietä. Siitä jos vielä tarkastellaan, niin on komia setti on kulkee komia setti tuosta. Elikkä 5K-spessuarvonta. Iso kiitos kaikille, ketkä on ollut matkan aikana mukana, ja nyt siitä jollekin onnekkaalle sitten arvotaan vähän herkkuja tämän kaiken kunniaksi. Ei mitään. Osallistumisaikaa on 30.3. eli taisi olla tämän kuun viimeisiä päiviä, oliko torstai. Meikäläinen lähtee sitten tulevana lauantaina, niin sitä tulevaa lauantaina sitten 8 viikkoa reissuun. Niin keretään just postittamaan paketti ennen reissua ja näin ikkäästi. Osallistukaa arvontaan. Aurinkoista ja erittäin positiivisia viboja kaikille. Ulkoilkaa, nauttikaa elämästä. Kevät on ihmisen parasta aikaa. Ja en tiedä, on se ihan vaikka maanantai. Hyvältä tuntuu. Hei, onnea kaikille arvontaa. Kanava tilaukseen, kommentoi alle, somet haltuun. Homma toimi. Ei muuta kuin seuraavan pätkän pariin. Iso kiitos kaikille. Se on moro.